Tervehdys kaikki Inderes TV:n katsojat ja tervetuloa historian ensimmäisen Inderesin kirjakerhon jakson pariin. Kyseessä on uusi videokonsepti, jossa jokaisessa jaksossa käsitellään jotakin sijoituskirjaa. Ja tarkoituksena on, että mulla on aina mukana joku inderesiläinen, jonka kanssa me jaetaan sitten meidän lukukokemukset teille. Voi olla, että joissakin jaksoissa joudutte tyytyä vaan mun puhumiseen. Videokonseptin tavoitteena on toimia viihdykkeenä sekä sijoittamisesta että sijoituskirjallisuudesta kiinnostuneille. Ehkä sä oot harkinnut käsiteltävän kirjan lukemista ja videon katsominen toimii sitten viimeisenä vahvistuksena sille, että sä tartut siihen kirjaan. Tai ehkä päinvastoin sä päädytkin videon katsottua siihen, että kirja ei ehkä ole tarkoitettu sulle. Tämähän toimii myös kivana jälkipuintina sellaisille ihmisille, jotka on sattunut jo lukemaan kyseisen sijoituskirjan. Ja toki tämä voi olla myös hyvänä tukena lukukokemuksen aikana, ellei sitten halua ihan totaalisesti välttää spoilereita, koska luonnollisesti käymme kirjassa esiintyviä asioita läpi. Ja nimensä mukaisesti kyseessä on kirjakerho, ja ajatuksena on se, että te kaikki katsojat siellä ruudun toisella puolella ootte myös tämän kerhon jäseniä, joten on toivottavaa ja olisi tosi hauskaa, jos te kommentoitte teidän ajatuksia näistä kirjoista esimerkiksi videon kommenttiosiossa tai laitatte vaikka viestiä foorumilla. Ja laittakaa ihmeessä myös toiveita jaksoaiheista tulemaan. Mennään nyt sitten ensimmäiseen kirjaan. Ajatuksena on se, että mä ensin esittelen lyhyesti kirjan ja kirjailijan ja sen jälkeen hypätään keskusteluosioon, jossa mulla tällä kertaa on mukana meidän analyytikko Atte Riikola. Ja ensimmäisessä jaksossa käsitellään ihastuttavan ja suorapuheisen englantilaisen sijoitusgurun Terry Smithin kirjaa Investing for Growth. Tämä kirja nousi itsellä heittämällä sijoituskirjojen top 3. Tämä oli tosi opettavainen ja inspiroiva lukukokemus, mutta kaikkein parasta tässä on itse kirjailija, nimittäin Terry Smithin suorapuheinen, sarkastinen ja viihdyttävä olemus huokuu tekstistä läpi. Ja Terry Smith, tämän näköinen herra, toimii nykypäivänä perustamansa sijoitusyhtiön Fundsmithin toimitusjohtajana ja rahastonhoitajana, mutta hän on myös arvostettu kirjailija ja esiintyy mediassa usein sijoitusaiheiden parissa. Ja Terry Smithiä hän kutsutaan tunnetusti englantilaiseksi Warren Buffettiksi, tittelin, jonka hän on varmasti ansainnut huomattavien sijoitussaavutustensa myötä. Mutta on myös mainittava, että tässä kirjassa Terry antaa joiltain osin Buffettille myös kritiikkiä. Ja Terry, eli virallisemmin Terence Smith, syntyi Lontoossa 1953 ja opintojen jälkeen 70-luvulla hän aloitti työt Barclays Bankissa, jossa hänen kiinnostuksensa osakeanalyysiin sai huhutusti alkunsa. Ja kiinnostuttuaan osakkeista Smith suoritti 1979 MBA-tutkinnon ja 80-luvulla hän oli jo arvostettu tunnettu pankkianalyytikko Iso-Britanniassa. Mutta tässä vaiheessa on jo pakko sanoa, että vaikka Smithillä onkin merkittävä ura pankkianalyytikkona takana, niin hän ja Fundsmith ei sijoita pankkeihin ja he ovat siitä myös mediassa useaan otteeseen puhuneet. Ja 90-luvulla Smith julkisti kohutun ja sijoitusmaailmaa provosoineen raportin nimeltä Accounting for Growth, josta hän joutui maksamaan myös kovan hinnan, nimittäin raportin myötä hän menetti työnsä UBS Phillips and Drewssa. Ja tästä samaisesta raportista jalostui sitten samanniminen hänen yksi parhaiten myyneistä kirjoistaan. Ja tässä Accounting for Growthissa Smith paljastaa ja kritisoi luovia kirjanpitotekniikoita, joiden avulla yhtiöt pystyvät muun muassa raportoimaan jatkuvaa EPS:n kasvua ja antamaan täysin harhaanjohtavan kuvan yhtiön taloudellisesta kunnosta. Ja kuten arvata saattaa, raportti ja kirja aiheuttivat ison kohun Lontoossa ja sen ulkopuolella, eivätkä kaikki tahot ottaneet hyvällä sitä, että nämä kirjanpitotekniikat joutuivat parrasvaloihin. Tästä aasinsiltana, että Smith ja Fundsmith ovat kritisoineet EPS:n ja PE-luvun tuijottelua arvonmäärityksessä ja keskittyvät itse ennemmin katsomaan free cash flow yieldia, eli vapaasti suomennettuna vapaan kassavirran tuottoa, jossa vapaata kassavirtaa peilataan yhtiön markkina-arvoon. Ja heidän mukaansa tästä saa realistisemman kuvan yhtiön tuottavuudesta ja taloudellisesta kunnosta kuin sitten perinteisillä tulosperusteisilla tunnusluvuilla. Ja Terry Smith perusti sijoitusyhtiö Fundsmithin vuonna 2010 ja toimii edelleen sen toimitusjohtajana ja sen lippulaivarahaston Fundsmith Equity Fundin rahastonhoitajana. Ja Fundsmithin fokus on tuottaa erinomaisia sijoitustuloksia kohtuullisella hinnalla.
Ja Van Schmidt on myös perustettu olemaan erilainen kuin kilpailijansa. Ja yhtiö viittaakin nettisivuillaan Sir John Templetonin toteamaan: "If you want to have a better performance than the crowd, you must do things differently than the crowd." Ja tämä voi kuulostaa yksinkertaiselta, mutta lauma-efekti on tunnetusti vahva ihmiskunnassa ja se näkyy myös sijoitusmaailmassa. Ja Van Schmidt toteaa nettisivuillaan ja muuallakin, että se on rakennettu niin, ettei se ole riippuvainen Terry Smithistä tai kenestäkään muustakaan yksittäisestä henkilöstä. Ja kaikilla partnereilla on huomattavat sijoitukset yhtiön rahastoissa, joka luo sijoittajille myös omalta osaltaan turvallisuuden tunnetta siitä, että rahastojen menestyminen mahdollisimman pienillä kustannuksilla on myös rahastonhoitajien intresseissä. Ja Van Schmidtin sijoitusstrategia on viehättävän yksinkertainen sekä kolmivaiheinen. Ensimmäinen vaihe on invest in good companies, eli sijoita hyviin yhtiöihin. Ja Van Schmidthän tunnetusti omistaakin laadukkaita, pitkäikäisiä yhtiöitä, jotka kestävät yli erilaisten kriisien ja markkinasyklien. Totta kai myös nämä yhtiöt välillä suoriutuvat huonommin kuin markkina, kuten asiaan kuuluu. Ainakin herra Smith sanoo, että tämä on ihan välttämättömyys. Mutta ajatuksena on se, että nämä yhtiöt tuottavat arvoa kestävästi pitkällä aikavälillä. Ja tästä löytyy Van Schmidtin tammikuun parhaat suoriutujat, niin saatte vähän vihiä siitä, että minkälaisiin yhtiöihin Van Schmidt sijoittaa. Strategian toinen vaihe on don't overpay, eli älä maksa liikaa. Eli ajatuksena on se, että Van Schmidt pyrkii määrittämään yhtiöille todellisen arvon ja ostamaan sitä alle sen, eli niin sanotusti alennuksella. Ja strategian kolmas vaihe on do nothing, eli älä tee mitään. Van Schmidt pyrkii siis löytämään pitkän aikavälin sijoituksia ja minimoimaan salkkuun tehtävät muutokset, välttääkseen ylimääräiset kustannukset, jotka sitten vievät omistajilta arvoa. Eli tarkoituksena on löytää ihanteellisessa tapauksessa yhtiöitä, joista ei tarvitsisi luopua ikinä tai ainakaan pitkään aikaan. Strategia voi kuulostaa joillekin helpolta ja itsestään selvältä, mutta siinä menestyminen ja varsinkin sen suorittaminen niin menestyksekkäästi kuin Van Schmidt on varmasti vaikeaa. Ja Van Schmidt onkin perustamisesta tähän päivään tuottanut kunnioitettavat 567,2%. Ja Investing for Growth on kokoelma Terry Smithin kirjoittamia Van Schmidtin sijoittajakirjeitä sekä muita kirjoituksia. Ja kirjasta saa hyvän kuvan Smithistä sijoittajana sekä Van Schmidtin sijoitusstrategiasta. Ja nyt mennään sitten itse keskusteluosuuteen, jossa mulla on vieraana Atte Riikola. Tervetuloa nyt tänne Ruoholahden studioon. Ollaan päästy kirjakerhon historian ensimmäiseen keskusteluosuuteen. Ja kuten lupailin, meillä on tänään kaverina täällä analyytikko Atte Riikola. Tervetuloa ja kiva, kun lähdit mukaan konseptiin. Kiitos. Hienoa olla tässä nyt ensimmäisenä koekkanina ja katsoa, miten tämä homma toimii. Jep, jännittävää, ja otetaan myös mielellään palautteet vastaan ja kehitysehdotukset vastaan. Mutta mennään tosiaan itse aiheeseen. Eli ajatuksena on se, että me jaetaan Aten kanssa meidän lukukokemukset teidän kanssa ja mielellään jatketaan keskustelua sitten esimerkiksi videon kommenttiosiossa tai vaikka foorumilla. Mutta Atte, ihan ensin. Miten sä päädyit ensinnäkin lukemaan tämän kirjan ja mikä on Terry Smithin ja Van Schmidtin rooli sun sijoitusmaailmassa? Mä itse asiassa luin kirjan eka kerran viime vuonna, en muista ihan tarkalleen missä kohtaa, mutta sitä ennen niin Van Schmidtin nimi ja Terry Smith oli tullut aika useeseen otteeseen vastaan, koska näihin hänen sijoittajakirjeisiin oli kuitenkin esimerkiksi Twitterissä ja monessa muussa missä vaikka meidän foorumillakin on ollut keskusteluja näistä, että siellä on hyviä pointteja, niin niitä on nostettu esiin, ja niin sinänsä tuttu kaveri oli sitä kautta. Ja no, häntähän on tituleerattu vähän niin kuin brittien Warren Buffettiksi, ja toki siellä on paljon oppeja selkeästi ammennettu niin Buffettin kirjoituksista. Yeah. Niin sitä kautta oli tullut vastaan, ja sitten niin jossain kohtaa on nähnyt, että ehkä tämä kirja nyt pitäisi lukasta läpi sitten. Ja toki just sekin, että tässä rahasto silloin 2010 on perustettu, ja hyvät tuotot sillä strategialla on tehty, että mitä joku 15% per vuosi. Kyllä. Että sinänsä teot puhuu puolestaan, niin haluaisin tietenkin vielä nyt katsoa, että kirja oli myös kehuttu. Yes. Mulla itsellä siis, mä kuulin ekaa kertaa Terry Smithistä ja Van Schmidtistä viime vuonna. Itse asiassa silleen suht tuore tuttavuus. Se on muutenkin siis, huomasi kun tutki enemmän henkilöä rahastoa, niin se on yllättävää jopa, että miten monelle
vieläkin niin kuin Van Smith ja Terry Smith on kuitenkin tuntematon. Et, varsinkin kun peilaa sit noihin saavutuksiin ja siihen, miten kauan Terry Smith on ollut kumminkin jo esillä mediassa ja sijoitusmaailmassa kuitenkin. Se on totta, että ehkä se, no, briteistä käsin kun opera tuntuu kuitenkin, niin, että se finanssimedia keskittyy niin enemmän sitten ehkä jenkkipainotteisesti. Että ehkä niin kuin, tuntuu, että sieltä puolelta niin enemmän tämmöisiä salkuhoitajia nostaa esiin. Just näin. Ja toki on se niin kuin, vielä koko luokaltaan huomattavasti pienempi mittakaava, mutta sinänsä tuolla niin pinnalla niin on pitäisi saada enemmän huomioon mun mielestä näille jutuille. Mm, nythän me kontribuoidaan tähän meidän osalta. Mutta tosiaan propsit mun avomiehelle. Hän siis vinkkasi mulle viime vuonna Van Smithin näistä Annual Shareholders Meeting-videoista YouTubesta. Ja mä tutustuin sitä kautta henkilöön ja rahastoon. Ja mä muistan, mulla oli semmonen niin kuin pari-kolme päivää kuumetta ja mä katsoin sängystä käsin siis nämä kaikki tallenteet YouTubesta ja jäin ihan koukkuun. Erityisesti viehätti siis Terryn semmonen ihanan sarkastinen ja suorapuheinen olemus ja hänen kyky selittää asiat tosi ymmärrettävällä ja yksinkertaisella tavalla, ja hän käyttää myös tosi konkreettisia tapausesimerkkejä, jotka ainakin auttaa mua itseä oppimaan, niin se oli se niin kuin lähtölaukaus, ja sitten lähti lukemaan myös näitä sijoittajakirjeitä ja sitten tutustui tähän itse kirjaan. Semmoinen matka. Joo, täytyypä itsekin tutustua noihin videoihin, niitä en ole katsonut. Tuosta kun sanoit, että just se puhetyyli, jos siinä on huokunut se tietynlainen sarkasmi ja semmoinen, niin se kyllä muistaa sitä kirjasta myös, että se on myös niin kuin osaa kirjoittaa hyvin viihdyttävästi sitä, että se teksti on mukavaa lukea myös. Joo, just näin. Ja jollain tavalla siis Terry Smith muistuttaa mua mun kaikkien aikojen lempisijoituskurusta Charlie Mangerista. Just näiden mainittujen luonteenpiirteiden takia. Ja sitten totta kai molemmat on promonnut nimenomaan tätä laatusijoittamista ja sitä, että löydetään niitä laadukkaita yhtiöitä, joita voi ostaa kohtuullisella hinnalla, eikä niinkään keskitytä siihen, että otetaan mahdollisimman alelaarista vaan jotakin, niin tämmöisiä yhtäläisyyksiä. Tuo on oikein hyvä pointti. Se menee juuri näin. Seuraavaksi voitaisiin käydä vähän sitä kautta tätä lukukokemusta läpi, että jos sä jakaisit meille kolme tärkeintä oppia tai mieleenpainuvinta asiaa tästä kirjasta. Joo, se ehkä siinä on niinku, jos kokonaisuutta miettii, niin siinä tuli mieleen, kun sitä lukee sitä kirjaa. Sehän on koostettu käytös just näistä sijoittajakirjeistä, plus siellä on sitten näitä Smithin kirjoituksia, esimerkiksi Financial Timesiin useammalta vuodelta. Niin siellä on niin kuin paljon semmoista ajatonta sijoitusviisautta, että tulee vähän niin kuin lukee niitä aina sille, että tavallaan monesti aina tavallaan on tiennyt sen asian etukäteen, mutta sitten kun se taas kerrotaan uudestaan, että ai perhana, että pitäisi aina muistaa nämä jutut. Niin kuin, tai semmoisia niin kuin paljon sille, että jos muistaisi kaikki ne kirjan jutut aina pitää mielessä, niin tekisi huomattavasti parempia sijoituspäätöksiä todennäköisesti. Se ehkä se niin kuin kokonaiskuva, mikä tulee, että se on hyvää ajatonta sijoitusviisautta, mutta sitten mihin tavallaan myös ehkä se kirjan keskeisin teema, mihin myös niin koko tämän rahaston sijoitusfilosofiakin perustuu, on just se, että pitää ostaa niitä hyviä yhtiöitä, niistä ei pidä maksaa liikaa, ja sitten ei sen jälkeen ei tehdä mitään, että maltetaan sitten holdaa niitä pitkällä aikavälillä. Et se on ehkä ne teemat, mitkä siinä korostuu. Ja sen ympärillä, niin ehkä se keskeisin asia niin on tietenkin sitten moneen kertaan kirjassa mainittu sijoitetun pääoman tuotto. Kyllä. Ja sieltä ja se on niin kuin varsinkin Terryn mielestä se keskeisin mittari käytännössä sille yhtiön laadulle pitkässä juoksussa. Ja siellä rahastossa pyritään löytämään semmoisia yhtiöitä, jotka toimii kasvavilla markkinoilla. Sitten se pääoman tuotto on hyvä ja siellä pystytään investoimaan sille sitä pääomaa aina vuodesta toiseen sitten uudestaan hyvillä tuotoilla. Sehän sitten tiedetään, että korkoa korolle efekti on aika toimii aika nätisti siinä sillä yhtälöllä, ja onhan ne, jos katsoo minkälaisia yhtiöitä sieltä Van Smithin salkusta löytyy, niin kyllähän ne just painottu, että siellä on paljon teknologiayhtiöitä, kuluttajatuoteyhtiöitä ja esimerkiksi tuota vähän niin kuin, ehkä niin kuin lääke-kautta terveysteknologia puolelta, että niissähän tyypillisesti on just hyvät kasvunäkymät. Ja sitten monesti kannattavuudet, sitten varsinkin kun ollaan tarpeeksi isossa skaalassa, niin tehdään hyvää kannattavuutta. Ja just näin. Kannattavuutta ja sitten ne pääoman tuotot. Monesti ei välttämättä just sulla taseeseen, ei sinänsä ehkä aineetonta omaisuutta, mutta muuten ei. Semmoisia hyvän kilpailuedun bisneksiä siellä salkussa pidetään. Ja sitten myös sehän on, että siellähän
ne on yleensä aika isoja, isoja globaaleja yhtiöitä, mitä siellä salkussa oli. Muista sinne heidän sijoittajakirjeessäkin aina monesti laskee sitä, että miten minä keskimäärin minä vuonna yhtiöt on perustunut tosi vanhoja. Eli he hakee myös sitä, että ne on nähnyt niinku useamman niinku talouden syklin, että nämä yhtiöt kestää sen. Että kaikki niinku kulminoitu siinä kirjassa siihen niinku yhtiöiden laatuun ja siihen pääoman tuottoon, että niinku sitä siinä niinku nostetaan mun mielestä tosi paljon esiin. Joo, siinä oli mun mielestä hyvin asiassa kohtaa tiivistetty just tämä asia yhteen lauseeseen, että se on ihan ok keskittyä yhtiöihin, jotka on jo osoittautunut voittajiksi, eikä yrittää löytää semmoisia, jotka niinku vasta on matkalla sinne. Kyllä. Joo, ja se on sit laatupuoli on nyt sinänsä selkeä. Mutta sitten siinä tulee aina just se, että älä maksa liikaa. Ja ainakin itse silloin, kun luin kirjaa, niin otin aina siinä vuosien mittaan, kun käydään, itse asiassa ne sijoittajakirjat löytyy myös ihan netistä, niin ei tarvitse kirjaa ostaa, että voi mennä lukea. Siellä monesti keskustellaan näistä eri yhtiöistä, niin tuli otettu aina mielenkiinnosta ihan ylös niitä sitten, mitä yhtiöitä siellä salkussa on ollut ja on edelleen, niin sitten aina toki kävi vähän vilkuilemasta, minkälaisilla arvostuksella näitä hinnatellaan, niin kyllähän niistä monet silleen pintapuolista se katsoi, että oho, onpas näillä kertoimet kohdillaan, mutta sitten samalla kun katsoo sen pitkän aikavälin osakekurssikehityksen, ne suurin osa on vaan mennyt jatkuvasti eteenpäin, koska ne on arvoa luovia firmoja, ne on aina näyttää käytännössä kalliilta. Sehän on se oikean laatuyhtiön dilemma, mutta se on oikeastaan aina kalliin näköinen. Ja se niissä kyllä sitten korostuu. Siihen arvostuspuoleen, sitten liittyy vielä sen kolmanteen, että nehän on ollut tosi kärsivällisesti istuu sitten niiden yhtiöiden kyydessä, jos se yhtiön kasvutarina käytännössä etenee niin kuin pitääkin ja siellä niin kuin ei. Että sehän tuntuu, että siellä rahastossahan aika vähän osakkeita myydään vaan sen takia, että arvostuskertoimet on koholla. Että enemmän sitten, jos sillä yhtiöllä siinä muuttuu joku sen yhtiön fundamenteissa ja se sijoitusteesi, miksi siihen on sijoitettu, muuttuu, niin sitten niitä yleensä myydään. Että se ehkä siinä tulee meille, että siellä ollaan valmiita katsoa vähän niitä hapokkaampia kertoimia. Ja myös osittain sitten siellä on hyvä muista vertailua siihen, että miten minkälaisilla tunnusluvuilla se Fundsmithin salkku suhteessa vaikka keskimääräiseen niin indeksiyhtiön nähden menee ja sitten myös arvostuksen. Se on yleensä aina niin arvostuskertoimillaan totta kai korkeampi, mutta se laatu on myös niin paljon parempi, että on se myös perusteltua. Että se on ehkä semmoinen hyvä oppi muistaa, että kyllä niistä niin oikeasti laadukkaista bisneksistä niistä kuuluukin maksaa enemmän. Näinpä, joo, samaa mieltä kyllä. Ja tämän kirjan myötä alkoi enemmän itsekin painottamaan myös tämmöisiä ei-perinteisiä tulosperusteisia niin kuin arvostusmittareita kanssa siinä, kun itse arvioi yhtiöitä. Ja nimenomaan Fundsmithin kautta tutustuin kanssa Novo Nordiskiin ja päädyin sitä myös ostamaan. Ja täytyy sanoa, että vaikka sehän on todella niin kuin kallis ja näin, niin kyllä se silti ihan hyvältä siellä salkussa on näyttänyt ja on ollut tyytyväinen. No, onnittelut siitä, että mulla ei ole Novoa. Ihan mielelläni omistasin kyllä. Joo, toihan ehkä niin kuin sitten seuraavat, mitä jäi mieleen kirjasta, siinä oli hyviä esimerkkejä siitä, miksi on vaarallista esimerkiksi tuijottaa lukuna esimerkiksi niin osakekohtaista tulosta. Sehän monet yhtiöt saattaa, niin kuin, ja me analyytikotkin monesti tuijotetaan, että hei, nyt tämän firman EPSI on kasvanut vuodesta toiseen näin ja näin hienosti. Ja sitten siitä ynnäillä, että hei, tämä PE-kerroin on tätä ja tämä on halpa tai kallis tai muuta. Niin siitä oli todella hyvä esimerkki. Siellä oli kaksi esimerkkiä, joiden molemmat läpi. Ensimmäinen Tesco, tämä brittien vähittäiskauppaketju, johon itse asiassa silloin, olisiko se ollut se kirjoitus siitä, se oli tehty joskus 2014, ja siinä vähän käytiin läpi, koska Tescolla ei sitten ollut viime vuodet lopulta mennytkään ihan niin hyvin. Siellä oli annettu just kaksi tulosvaroitusta ja osinkoa oli leikattu semmoinen 75%, ja osake oli sitten romahtanut sen myötä, ja siinä tavallaan se Smith kävi läpi sitä, että häneltä oli vuosien mittaan monta kertaa kysytty, että miksi sä et sijoita tähän Tescoon, että tähän on Warren Buffettkin on sijoittanut tähän ja tämän EPSI on kasvanut, siinä näytti niin käyrää, että tämä on niin viimeiset reilu 20 vuotta, niin tämä EPSI on kolminkertaistunut ja että tämä on niin ollut ihan loistavaa niin yhtiö, tulos kasvaa vuodesta toiseen ja niillä oli vielä siinä kohtaa ollut 2010, oli tehty, nyt menikin esimerkki, unohdetaan tämä äsken, mutta tosiaan se pointti oli just se, että se EPSI on
kasvanut tosi nätisti siinä pitkässä juoksussa. Ja näin, niin sitten Smith oli sitten siinä samaan graafiin laittanut sitten, että miten se sijoitettu pääomantuotto on kehittynyt, ja sehän meni sitten ihan toiseen suuntaan, eli alaspäin, että se oli koko ajan käytännössä, että sitä tulosta oli saatu kasvatettua, aina siihen bisnekseen oli pitänyt sijoittaa enemmän pääomaa, ja siitä näki sen tavallaan, että se käytännössä se oli aika niinkin lopulta lyhyessä ajassa, se muutamissa vuosissa pääomantuotto oli tyyliin 15% tippunut 10%, ja sitten tavallaan siinä just niinkö näki sen, että se tavallaan se tuloskasvu ei ole kuitenkaan niinku luonut arvoa, koska se siellä tavallaan alla on käytännössä investoitu pääomaa siinä kohtaa, kun se niin nopeasti tippuu, niin tosi huonolla tuotolla sinne esimerkiksi peilattu, että siellä oli ilmeisesti siinä vaiheessa Tesco oli laajentumassa jenkkeihin ja siellä ei ollut vissiin kaikki hommat mennyt ihan putkeen, niin se näkyy sitten siellä pääomantuottoluvuissa, mutta sitten niinku moni sijoittaja oli siinä kohtaa argumentoi edelleen sitä, että no, tämä tulos kasvaa ja tämä on P-llä tosi halpa. Ja näin, niin se ei ehkä ollutkaan sit niinku loppupeleissä niin hyvä. Ja sitten siinä oli vielä mun mielestä mielenkiintoinen se pointti, koska Teskohan oli koko ajan samaan aikaan ollut ihan hyvä osingon maksaja, siinä vuosien mittaan. Mutta sitten jos katsottiin sitä, että paljonko Tesco teki vuosittain vapaata kassavirtaa ja paljonko niitä siitä jaettiin osinkoja, niin käytös joka vuosi se yhtiö oli niin pidemmän aikaa sen hienon EPS-kasvuputken ajan niin maksanut niin paljon osinkoa, että sitä maksettiin käytännössä velalla, ja se tase oli samaan aikaan velkaantunut, kun oli tehty kasvuinvestointi, että saadaan se EPS-kasvuun, ja sitten niin no, se lopputulos oli sitä aika karmea sinänsä, että sulla on niin velkaantunut tase, pääomantuotot on mennyt heikoksi, ja se bisnes ei vain aina tuota niin hyvin, ja no, katsoin itse asiassa nyt ihan tätä videota ajatellen, että mitä se Teskolle kuuluu, se on käytännössä. Siitä asti, kun se Smith oli sen kirjoituksen, niin siinä kirjoittanut se 2014, niin se Tesco-osake on edelleen käytössä niin mörniinyt paikallaan. Yeah. Ja kattelin itse asiassa vielä, että miten se pääomantuotto on kehittynyt, niin se oli edelleen tippunut. Se oli nyt viime vuosina ollut 6% tasolla. Että se on edelleen, että siinä näkyy se, että siellä on oikeasti tehty huoneen investointi. Yeah. Että, ja edelleen PE taisi olla siinä niin joku vähän reilu 10 osakkeella. Että edelleen siihen saattaa joku sijoittaja, että hei, tässä on tämä brittien hieno vähittäiskauppaketju, että kyllähän tämä PE10 on hyvä sijoitus, mutta se ei välttämättä sitä ole, että siinä kannattaa kyllä olla, olla varovainen. En tiedä, mulla on tähän toinenkin esimerkiksi, kun sulla on jotain tähän väliin vai haluat? Ei, anna tulla. Okei, no mä voin, että toinen oli sitten tähän EPSiin liittyen, oli myös siinä maininnut tästä vanhasta kunnon IBM:stä. Mm-hmm. Siellä oli myös, johto oli lanseerannut vuonna 2010 tämmöisen Roadmap to 2015, että 2015 vuoteen oli ihan annettu EPS-tavoite, että nyt aiotaan tehdä $20 EPSiä sitten tuossa vajaan 5 vuoden päästä, kun silloin se oli joku $11.50, taisi olla suunnilleen sen hetkinen EPSi. Ja siitä sijoittajat, katsoin sitäkin, se on hauska peilata nyt, miten se kurssikäyrällä on mennyt, sinä vuonna se osake oli siitä innostunut sitten, että hei, nyt tässä on kova tuloskasvu tiedossa tulevina vuosina. Mutta tässäkin se vähän niin kuin se tarina apelto, että pitäisi aina muistaa katsoa myös, että millä se tuloskasvu aiotaan saavuttaa, koska sitten kun katsottiin, että mitä siellä IBM:n tavoitteissa oli, niin käytännössä 40% siitä EPS-kasvusta oli tarkoitus tulla niin kuin liikevaihdon kasvun kautta. Ja totta kai se orgaanisesti, sehän on ehkä se niin kuin paras tavallaan lähde sille tulos, jos saat orgaanisesti liikevaihtoisi kasvua, mutta siinä todettiin, että tämä sisältää yritysostot ja IBM:n orgaaninen kasvu näkymään onneksi on kuitenkin semmoinen hyvin mörniä yhtiö ollut jo pitkään, että se niinku käytännössä enemmän nojaisi niihin yritysostoihin. Sehän sitten riippuu siitä, minkälaisia arvostuksia maksetaan näistä ostokohtaa, luoko ne sitten lopulta arvoa. Niin ei sinänsä niin hyvä sitten lopulta tuloskasvun lähde se yritysostot välttämättä. Toinen osa, 30% piti tulla sitten niin kuin käytännössä operatiivisen tehokkuuden kautta. Mm-hmm. Ja no, tuommoisella mörniä yhtiöllä se käytännössä tarkoittaa kulujen leikkaamista. Joo. Ja no, loputtomasti se on toki hyvä, jos sä pystyt tehostamaan toimintaa, niin että se sanotaan, että jos liikevaihto pysyy paikalla ja saat tehostettua kustannuksia, totta kai sehän on hyvä juttu, sä oot silloin paljon tehokkaampi, mutta ei se yleensä ihan varsinkaan tuossa isossa mittaluokassa enää kuitenkaan niin yksinkertaista on. Toki siellä varmasti aina jotain tehoja pystyt saamaan. Eli kulusäästöt, se 30%. Ja sitten se viimeinen 30% oli omien osakkeiden oston kautta. Et kyllähän siinä taas, että eihän ne omien osakkeiden ostot
välttämättä luo arvoa. Siinä pitäisi olla se näkemys siitä yhtiön käyvästä arvosta, että sä ostat selkeästi alle sen käyvän arvon niitä ja mitä teet niitä osakkeita. Mutta tossa on tavallaan todettu, että no hei, no me tullaan ostamaan niin paljon näitä meidän osakkeita pois, että ollaan sit, saadaan se 30% sit tavoitteesta sillä täyteen, että sekin, että onko se sitten hyvä pääoma-allokointi. Käytännössä noin kaikki niin kolme pointtia niin tuloskasvun lähtien ei nyt ihan hirveän hyviä ole. Että. Joo. No siinä taisi sitten myöhemmin käydä, että tämä oli just tämä tavoite oli sitten kuopattu sitten siinä jossain kohtaa matkan varrella muutaman vuoden päästä. Ja ei $20 EPS-tavoite ei ainakaan silloin päässyt, ja mun mielestä siinä osakekin otti siinä matkan varrella taas jatko mörnintää, mutta nyt itse asiassa katsoin ihan mielenkiintoista sitäkin, niin sinne muista, että taitaa olla tätä tekoälyhypeä nyt IBM:ssä, että yrittää päästä takaisin sille tasoille, missä oltiin, lähdettiin käymään silloin tuossa. Näinpä, joo. Viime vuosikymmenen alkupuolella. No joo, ihan, mutta sinänsä toi vaan niin tavallaan oppina sijoittajille se, että se on tosi vaarallista tuijottaa pelkästään sitä vaikka varsinkin vaikka osakekohtaisen tuloksen kasvu ja sanoa, että tämä yhtiö on luonut arvoa. Vaikka se monesti se onkin näin, mutta siellä voi taustalla sun pitäisi aina muistaa katsoa, että se, että miten se pääoman tuotto kehittyy, kuinka paljon se joudut investoimaan sen kasvun saamiseksi. Koska kyllähän melkein mikä vaan business pystyy tulostaan kasvattamaan, jos vaan sinne survat paljon pääomaa. Ja sitä kautta saat totta kai sitä myynnin kasvua, mutta se ei välttämättä luo arvoa siinä tapauksessa. Niin, pitää katsoa myös sinne konepellin alla. Kyllä, joo, kyllä. Just näin. Tuossa oli hauskan aasin siltä tässä IBM-keississä. Mulla jäi niinku painu mieleen se, että tuossa oli isoimmat ongelmat, se jo luettelitkin, mutta he olivat myös nimenneet tämän suunnitelman roadmapiksi, joka oli myös yksi tosi iso punainen lippu herra Smithille. Ja hänhän siis on tehnyt ihan artikkelin, joka oli sisällytetty tähän kirjaan, missä hän kertoi, että hän on siis ihan koonnut sellaista listaa tämmöisistä ilmaisuista ja sanavalinnoista, mitä esimerkiksi yhtiön johto voi käyttää, mitkä on semmoisia, joiden kohdalla sijoittajan kannattaa olla vähän varuillaan. Että täällä oli esimerkiksi just nämä tämmöiset sanat, niin kuin vaikka roadmap tai runway, jotka on semmoisia, että niitä käytetään tarkoituksessa, mihin niitä ei ole alun perin luotu ollenkaan. Toinen kategoria oli sitten semmoinen, mihin Terry oli luonut jopa oman Smith-looksi nimetyn säännönkin. Eli se on semmoinen, että ei saisi käyttää ilmaisuja, jos niiden vastakohta on semmoinen, missä ei ole mitään järkeä. Että esimerkiksi siis forward guidance voisi olla hyvä esimerkki, että kuka voi ohjeistaa menneisyyttä ja tämän tyyppisiä, että se oli viihteellinen. Joo, mä kanssa sen kertoisin tuossa. Se toimii ehkä just niinku alkuperäisellä kielellä paremmin kuin tälleen suomeksi selitettynä. Kirja kannattaa ainakin sen takia. Se kannattaa lukea. Sen takia lukea sitten, ne oli ihan viihdyttäviä. Joo, ja tuli noista niinku punaista lipuista mieleen myös se, että tuohon Tesco-keissiin liittyen vielä siinä vähän mainitsin myös sen, että sen olisi pitänyt jo herättää niinku hälytyskellot sijoittajissa, koska siinä niinku aika lyhyen ajan sisällä Tesco oli vaihtanut määritelmää, miten he määrittelee sen sijoitetun pääomatuoton, niin 8 kertaa siinä niinku vuosien mittaan, että siellä niinku, sekin kertoo vähän jotain, että siellä ehkä niinku pitää, jos joutuu noin paljon muuttaa jo yksittäisen tunnusluvun määritelmää, jotain siellä todennäköisesti on pielessä. Mm-hmm. Yep. Joo. Mulla oli sitten vielä niinku yksi, jos tässä varmaan, tai varmaan, no jos nämä kaksi äskeistä niputtaa samaksi, niin sitten taas se kolmas pointti oli se, että Smithhan tosiaan sillä aikana oli kasarilla ollut jo niinku pankkianalyytikko Lontoossa just, että oli ilmeisesti ollut niinku ränkätty tosi hyväksi analyytikoksi. Sitten sillä yksi kirjoitus oli se, että miksi en sijoita pankkiosakkeisiin, se oli ihan mielenkiintoinen. Että sehän nyt sinne kommentoi sitä, että kun häneltä usein kysytään, että hei, sä oot, niinku, analysoin näitä pankkeja, sä tunnet näin hyvin, niin miksi te ette sijoita näihin? Niin tavallaan se kommentti on sinänsä hauska, että sitä niin toteaa, että kun tutustat, niin jos tunnet nämä pankit tosi syvällisesti, niin sä et halua sijoittaa niin enää sen jälkeen. Että siinä niin tieto lisää hänen mukaansa tuskaa. Kyllä. Tuskaa, että se on ihan hauska. Ja tietenkin pohjautu pääosin siihen, koska niin hän tykkää siitä, että firmoilla ei ole hirveästi velkaa. Että se tavallaan, että hän tykkää sitä korkeasta pääomantuotosta, mutta ilman, että se saavutetaan niin tosi vivutetulla taseella. Ja no, pankeissa tiedetään, että sehän on ihan äärivivutettu ja tietenkin niin liiketoimintamallin luonteesta johtuen. Ja sitten se tavallaan, että jos
hommat menee jostain syystä. Tai silloin jos eletään siinä normaalissa ympäristössä ja kaikki ihan hyvin, ei siinä mitään, se business rullaa. Mutta sitten jos tulee se joku iso rasahdus, niin se ei vaadi ihan hirveätä niin pudotusta, niin se sun oma pääoma on nollissa ja sä oot käytännössä pankkikriisiä. Mehän tiedetään, että pankkeja on aina silloin tällöin kaatuu ja toki tässä nyt varmaan Smithin näkökulma enemmän tuolla niin ehkä Keski-Euroopassa, että siellä vähän ehkä pankit on erinäköisiäkin, mitä, ja jos hän on analytiikkana 80-luvun puolella, on se ollut vähän erilaista se niin pankit, erilaisia eläimiä ne monet pankit siihen aikaan. Yeah. Mutta sinänsä ihan, se oli ihan hyvä muistutus siitä, että hän on edelleen kuitenkin varovainen niiden suhteen. Mm-hmm. Että itselle, ehkä itse vähän voin samaistua siihen, just, että koska se sinne pankin tasetta on aika hankala perata, että sinne, niin kuin, siihen ei hirveätä näkyvyyttä kuitenkaan ole, että mitä siellä sitten niin pinnan alla tapahtuu. Niin itsekin olen omassa sijoitustoiminnassa niin olen vähän varovainen noiden pankkien suhteen, vaikka niitä joskus olen aikanaan vuosien mittaan omistanut sillä argumentilla, kun varsinkin se on musta helppoa silloin, kun niitä, jos ei mieti tota puolta, mietti, että ei, siellä on hyvä osinko. Tätä on hyvä osto. Sehän toimii niin kauan kuin se toimii. Näinpä. mutta siinä oli ehkä vielä sit, jos nyt jollakin jäi mieleen, että no voi perhana, että meillähän on täällä Helsingin pörssikin näitä pankkiosakkeita. Siinä oli ehkä, Smithin sitten toteaa myös sen, että jos pitää jotain pankkeja omistaa, niin sitten tämmöisiä ihan perinteisiä vähittäispankkeja, jotka harrastaa tätä perinteistä, että otetaan talletuksia vastaan ja lainataan sitä eteenpäin sitten niin yksityisille ihmisille ja yrityksille, niin kyllähän niin siihen, että varsinkin niin nämä pohjoismaiset pankit monet, niin kyllä niin ihan tällä mittarilla on ehkä siellä just siellä, niin siellä korissa, mihin hänkin, jos pitäisi johonkin sijoittaa, niin hän sijoittaisi niihin sitten. Yksi, mikä mulla painui mieleen, oli, mä en ollut ennen törmännyt vastaavaan. Van Smithillä on tapana vuosittain sijoituskirjeessä sekä sitten sijoittajatapahtumassa kuvastaa sen rahaston suoriutumista tämmöisellä tietyllä taulukolla, missä on erilaisia tunnusmerkkejä, ja he vertaa siis tämän niin kuin rahaston suoriutumista sitten markkinaan, johon on valikoutunut S&P 500 ja sitten FTSE 100, eli tuttavallisemmin FTSE, eli brittien 100 isointa yhtiötä. Ja mä voisin laittaa sen uusimman sijoittajakirjan taulukun johonkin tähän, niin hahmotatte vähän mistä on kyse. Ja mä annan nyt analyytikko Atelle kunnian avata hieman näitä tunnusmerkkejä. Eli siellä on ensimmäiseksi semmonen kuin ROSE. No niin, ROSE on käytännössä se on se sijoitetun pääoman tuotto. Jotkut sanoo ROSE, jotkut voi olla ROIKki, ja sillä voi olla ihan vähän eri määritelmiä, mutta se kuitenkin se tarkoittaa sitä sijoitetun pääoman tuottoa. Joo, hyvä. Sitten siellä on semmoinen kuin cross margin. Se on sitten bruttomarginaali, että käytännössä suoraan liikevaihto miinus sitten niin suoraan siihen myyntiin liittyvät kulut, ja tyypillisesti hän esimerkiksi teknologiayhtiöllä tai bruttomarginaalit on tosi korkeat, koska sulla ei ole hirveästi mitään tavallaan siellä välissä, mikä siellä veisi. Sitten taas monessa jos on vaikka valmistavaa teollisuutta tai muuta, niin sitten sulla kuitenkin vaikka raaka-aineisiin tai muuhun menee sitten iso osa tavallaan. Sitten materiaalit ja palvelut, eräkulu on iso ja sun bruttomarginaalit on paljon matalempia. Että se on tavallaan yleensä, jos sulla on korkeat bruttomarginaalit, niin se myös tekee sen skaalautuvan elementin siihen liiketoimintaan. Jos sitä kasvua saadaan aikaan, niin sehän sitten aika nätisti valuu sinne tulosriveille. Sitten korkeat bruttomarginaalit. Yeah. Sitten siellä on kolmantena operating margin. No se on sitten ehkä tuttavallisin, voisi sanoa liikevoittomarginaali, ja yleensä ehkä voisi puhua sitä niin kuin oikaistusta liikevoitosta, eli katsotaan sitä, miten se operatiivisesti se tulos kehittyy. Joo. No sitten siellä on cash conversion. Joo, tämä on sitten tunnusluku, että miten tuloksen laatua mittaava, että miten paljon siitä tuloksesta muuttuu sitten vapaaksi rahavirraksi, joka sitten oikeasti sitten investointin jälkeen sehän on se, mikä on se tavallaan tämä vapaa rahavirta, että on se sitten se osa vielä, että mikä voidaan sitten vielä lisää investoida vaikka kasvuinvestointeihin tai sitten jakaa vaikka omistajille osinkoina tai omien osakkeiden ostoina. Ja tämä taitaa Smith käyttää tässä sitä tunnuslukua, että se on tavallaan nettotulosta ja vapaata kassavirtaa suhteutetaan sitten, että mitä parempi kassakonversio, niin sitä parempi tietenkin. No vikana tuolla on sitten interest cover. Joo, se tavallaan just liittyy velkaantumiseen, että se on se yksi, mitä he katsovat, että he ei tykkää hirveän velkaantuneista yhtiöistä, ja tuolla mitataan käytännössä sitä just, että miten se, joko, en muista nyt, onko määritelmänä vapaa kassavirta vai nettotulos, mitä he suhteuttaa sit siihen, että korkokuluihin, että miten monta kertaa he pystyisivät näillä niin kuin, tuloksellaan maksamaan ne korkokulut, ja mittaa tavallaan sitä niin kuin, taseen terveyttä tuollaisen maksukyvyn kannalta. Muista aikanaan heillä taisi olla myös niin kuin ihan nettovelka
yhtenä joo. mittarina, mutta sekin on aina vähän toimilasta riippuu, voi olla ongelmallinen, varsinkin nykypäivänä, kun ollaan tässä IFRS-maailmassa, missä IFRS 16, siellä voi olla niitä vuokrasopimusvelkoja siellä, ja se voi hämätä niitä lukuja, niin se ei välttämättä just hankaloittaa varmastikin, uskoisin, että tuommoisen, jos portfoliotasolla lähdet raportoimaan sitä keskimääräistä lukua, kun siellä voi olla se jokin yksittäinen yhtiö, millä on ne vuokrasopimusvelat, siellä paisuttaa sitten sitä niin nettovelkaantuneisuutta. Niin. Mutta tavallaan ajatuksena myös se, että he haluaa, että ei ole hirveän vivutettuja yhtiöitä. Joo. Ja siis täällä niin kuin näettekin tuosta taulukosta, niin kyllähän nämä ihan vaikuttavia on nämä Fundsmithin suoriutumiset sit verrattuna markkinaan. Että jos vaikka katsoo Roseaa, niin viime vuonna Fundsmithillä on ollut 32% S&P 18, bruttokate sitten taas 63%, S&P 45, operating margin on ollut 29% kuin S&P 16. Cash conversionissa kanssa aika iso ero Fundsmithillä 91% ja S&P:llä 76% ja sitten vielä tämä interest cover on 20% ja S&P:llä 11%, että on siinä aika isot erot. No on just ne niin isot erot, että sitten siinä tulee se, että sä mieluummin maksat laadukkaasta yhtiöstä, vaikka sen sanotaan se P30, kun sitten keskinkertaisesti se P15, koska se tekee ihan valtavan eron noi kaikki luvut silleen, niin kun ne yhdistää siinä sit, ja pitkässä juoksussa, kun sä holdaat sitä ja se luo niin paljon enemmän sitä kassavirtaa, mistä se kuitenkin se yhtiö arvosti muodostuu. Sepä, että toi kyllä on vastattu tosi paljon ja mulla kyllä jäi semmonen inspiraatio tästä, että olisi hauska testiksi tehdä omalle salkulle samanlainen taulukko ja katsoa, että miten se suoriutuu. Jep. Joo, toi on, mutta se on se, mä oon joskus aina itsekin miettinyt silleen, että pitäisi tehdä noita, vaikka esimerkiksi mallisalkuhoitaja, nyt mallisalkulla olisi kiva rakentaa vähän saasta, mutta sitten kun sulla tulee just varsinkin, on pieniä yhtiöitä, ja siellä voi olla tosi isoja yhtiökohtaisia eroja, vähän just se liiketoimintarakenne, niin ne sitten voi, ne ei välttämättä sitten kuitenkaan anna sitten niin, niin hyvää kuvaa, kun taas heillähän on kuitenkin pääosin just semmoisia globaaleja, aika vakaita yhtiöitä siellä salkussa suurin osa, että siellä se ehkä, se on just helpompi, kun taas meillä tuntuu täällä Helsingissä, niin se kuitenkin on niin paljon eroja sitten noissa yhtiöissä, että se voi sitten niin heilutella aika paljon sitä, mutta ihan tavallaan harjoituksena kyllä mielenkiintoinen ja pitäisi sitä kyllä tehdä, koska siitä se, kyllä sen sitten näkee vähän, voi suhteutta, että onko sitä laatuyhtiösijoittaja vai just ehkä arvosijoittaja. Se olisi mielenkiintoinen testi. Yes. Mä sanoisin, että voidaan siirtyä seuraavaan kysymykseen. Jäikö sulle tuosta kirjasta käteen jotain ihan konkreettisia työkaluja, mitä sä käytät sun omassa sijoitustrategiassa? Miten työkalun määrittää, mutta ehkä semmoinen, mitä tuli niinku sen kirjan innoittamana tehtyä, oli se, että no siinä vähän sanoinkin, että keräsin niitä nimiä ylös, vähän mihin he on sijoittanut. Ja aloin pikkasen otin ylös näitä, niinku, voisi sanoa, niinku globaaleja laatuyhtiöitä, ei vähän niinku se seurantalista. Ja nyt ainakin on nyt sen jälkeen, en ole nyt niihin juurikaan sijoitellut, mutta vähän niinku sillä ajatuksella, että välillä katsoo vaikka sitä, että onko siellä vähän sen kautta generoida sijoitusidetyksiä, koska haluaisi kuitenkin tuommoisia hyviä, laadukkaita, isoja yhtiöitä myös salkkuun tuomaan, ne on tietysti hyviä tukijalkoja siellä. Ja vähän katsonut, että jos on vaikka niin kuin, sanotaan, viimeisen vuoden kurssikehityskin pohjalta screenailu, että onko siellä vaikka joku laskenut, koska silloin tämmöisissä tapauksissa, kun ne yleensä on aina tosi kalliita. Se oli se ongelma, kun mä aloin katsoa, niin ne kaikki näyttivät, että en mä nyt halua just tällä hetkellä ostaa, vaikka ne varmaan todennäköisesti 5 vuoden päästä, että edelleen kalliita ne kurssit on noussut. Mutta vähän sillä ajatuksella, että jos sillä olisi aina joku, mikä on vaikka laskenut niin kuin voimakkaammin, niin sitten katsoo mieluummin niistä ja katsoo, että hei, että okei, jos tässä nyt, onko siellä joku niin kuin hetkellinen ongelma vai onko siellä muuttunut se tarina. Että semmoisia ehkä enemmän nyt sit pyrkii sitten välillä vilkuilemaan. Mutta tällä hetkellä ei vielä ei ole mikään päätynyt salkkuun. Että esimerkiksi vaikka toi LVMH, just sehän oli tuossa vähän jo laskussakin, mutta sitä vähän tsiikannut siinä. En ymmärrä siitä luksusmuotibisneksestä niin paljon, jäi vielä silloin dippi ostamatta, että semmoista sieltä kyllä elpynyt jo jonkun verran. Mutta näin. Mut se on ehkä semmoinen, mitä tuli tehty, että olisi ihan kiva omistanut laatuyhtiöt. Ja pitäisi ehkä rakentaa vielä enemmänkin semmoisia vielä laajemmat seurantalistat, missä voisi vähän automatisoimia, näkisi vähän niitä arvostuksia ja muita. Mutta nyt ei ainakaan vielä ollut siihen aikaan. Muuten ehkä se taas, toi oli jotenkin semmoinen, toi on hyvä, toi pitäisi aina muistaa lukea säännöllisin väliin, kun siellä on paljon semmoisia muistuttavia perusajattomia sijoitusjuttuja, mitkä niinku on tavallaan jossain siellä takaraivossa, mutta on hyvä, kun vähän verestelee, muistelee niitä. Vaikka toi on musta niinku, toi niinku pääoman tuolton tuijottaminen, niinku, että se kuitenkin on sit niinku, se on niin tärkeä, että se pitäisi aina muistaa. Että aina kun näet jossain joku halva osakkeen, niin
melkein, kun näet sen P10, niin katso eka sieltä paljonko se joku noista, joo, vaikka oman pääoman tuotto tai sijoitun pääoman tuotto on, niin se monesti paljastaa, että okei, tälle on syynsä, miksi tämä näyttää tällä hetkellä halvalta. Sitten voi ehkä toki alkaa miettiä sitä, onko sille mahdollisuus, että se korjaantuu se tilanne paremmaksi, mutta se on yleensä se, jos joku on tulospohjaisesti halpa, niin se monesti se on se syy. Ja sen on kyllä nyt huomannut kyllä moneen otteeseen. Joo. No siis mulla oli kyllä toi sama, että toi kirja inspiroi siihen, että ei anna niin paljon painoarvoa nimenomaan vaan tulosperusteisille tunnusluville. Että kiinnittää kans enemmän huomiota nimenomaan pääoman tuottoon. Ja mulle siis ihan uusi tuttavuus oli tää vapaan kassavirran tuotto, mitä mä sit kans aloin peilaamaan yhtiöihin, mitä mä omistan. Ja se on nyt semmonen, joka on jäänyt ihan semmoseksi pysyväksi työkaluksi sinne omaan Exceliin. Se on kyllä hyvä tunnusluku. Pitäisi ehkä meillä Inderesillekin sitä enemmän painottaa. Siinäkin täytyy kyllä sanoa se, että siinä on se niinku varsinkin koko pörssin tasolla. Siinä aina tulee tietyt haasteensa, kun sitä lukua laskee. Siinä voi olla kassavirrat heiluu myös kuitenkin jo varsinkin semmoisella käänneyhtiöllä. Muilla voi vuositasolla heilua tosi paljon. Yeah. Se tuokin luku on, se on niinku varmasti niin paras arvostusmittari niinku oikeasti, mutta niin. Sekin toimii ehkä parhaiten just siellä, niinku, kun sä oot semmoisessa vähän vakaamisyhtiössä. Siellä se on tosi, tosi hyvä mittari kyllä. Jep, joo. Ja sitten, no tosiaan niin kuin mainitsin, niin yksi tämmöinen konkreettinen asia, mitä haluan nyt testailla, on sitten tämä taulukko, mistä puhuttiin. Ja sitten yksi semmoinen teema, joka siis tulee toki monessa muussakin kirjassa ja muutenkin sijoitusaiheisessa kirjoituksessa ilmi, mutta mitä Terry varsinkin korostaa, on se, että kenelläkään ei ole sitä kristallipalloa ja kukaan ei voi varmaksi todeta, että mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan, että yrittää itse keskittyä siinä arvonmäärityksessä semmoiseen niin kuin faktoihin, asioihin, mistä on jo näyttöä ja näin, että ei lähde semmoiseen spekulointiin mukaan. Jep, joo, ja sehän myös yksi, tai tämäkin ehkä vähän menee sinne ajattomia, mutta hän puhuu sitten, että he ei osallistu tuolla puhua greater fool tavallaan sijoitustrategiasta, eli sillä ajatuksesta ostat vaan osaketta sillä ajatuksesta, että myyt sen jossain kohtaa kalliimmalle, vaan sehän on spekuloinen. Warren Buffett ehkä puhuu silloin spekuloinnista, vaan niin tavallaan ostat jotain lappua, mitä vaihdetaan sitten versus se, että pitäisi olla aina se ajatus, kun sä ostat jotain, että sulla on siellä se fundamenttipohjainen sijoituspäätös. Se näyttää niin sun mielestä, että se tuotto-odotus on hyvä, että se liiketoiminta tulee luomaan arvoa. Yep. Se ehkä myös. Ja siihen vastapaino just, että miksi hän ei sijoita myöskään sitten käytännössä käänneyhtiö, tai niin kuin huono laatu, hän puhui sitten huonolaatuisista yhtiöistä. Et siinähän on, että monestihan on meilläkin, vaikka Helsingissäkin on paljon yhtiöitä, jotka on, että jos tämä ja tämä asia tapahtuu, niin tämä osake on halpa. Mm-hmm. Ja sinne Smithkin käyttää esimerkiksi, että monesti, että siellä voi olla joku käännettymis, että jos johto vaihtuu, tai sitten siellä spekuloidaan, että tulisi joku ostotarjous jossain kohtaa, tai myydään joku tietty business pois, tai tehostetaan sitä. Mutta sitten siinä se ongelma on tämmöistä, että se tavallaan, Jos se business on yleisesti niin heikko laatu, niin se pääoma ei tuota. Jos se vaikka on alle tuottovaatimuksen, niin sehän käytetään sillä välin, kun sä odotat, että se mahdollisesti se joku katalyytti tapahtuu, niin se tavallaan se liiketoiminta sinne koko ajan tuhoaa sitä omistaja-arvoa välissä. Ja sit sä tavallaan otat sen riskin, että se ei toteudu, ja sit sulla on taas niin arvottomampi yhtiö lopulta niin omistuksessa siinä. Ja sitten siihen tulee vielä sit nämä ajoitukselliset tekijät, että jos se tapahtuu se katalyytti, niin sitten sun pitää vähän miettiä, onko se arvo nyt purkautunut tarpeeksi, ja myös sitten ottaa siihen, se on tavallaan monella tavalla, että ajoittaa sitä liiketoimintaa ja sitten myös niinku sijoittajien niinku mielialoja, että se monesti, että hänen mielestään on helpompaa sitten istua vaan rauhassa näiden laatuyhtiöiden kyydissä. Näin just, joo. Joo. Oliko sulla tässä kirjassa jotain, mistä sä olit ehkä eri mieltä tai jota sä olisit jäänyt kaipaamaan? No ehkä se tavallaan, no se on myös semmoinen dilemma, mihin ei nyt sinänsä, tai se on niin vaikea aihe se tavallaan, että siihen valuaatiopuoleen se, että milloin käytännössä tommonen laadukas yhtiö pitää myydä sen takia, että se valuaatio näyttää kalliilta. Ja koska sehän on, ne sijoittajakirjathan on käytännössä, onko ne sieltä aika alkuvaiheesta sinne, niin just se, tätä ihan viimeiset kappaleet, siinä on koronakriisi on just niin käynnistynyt siinä kirjassa, niin siinä on tavallaan eletty, siinä on, minusta se on mielenkiintoinen nähdä, koska se on kuitenkin, siinä näkyy se tavallaan tuo nollakorkoajan kertoimien venyminen siinä, ja sehän on, se rahastohan on tuottanut hemmetin hyvin tuolla aikavälillä, ja
niissä tosi monessa niissä sijoittajakirjeissä puhutaan, tai hän niinku puhuu siitä, että joo, että on niinku arvostukset on noussut, ja siinä vähän ehkä niinku varoitellaan, muista niinku aina välillä, että hei, että tämä ei niinku pitkässä juoksussa, niinku jossain kohtaa tämä niinku loppuu nämä juhlat siltä osin, että ei nämä niinku arvostuskertoimet ei loputtomasti veny, vaikka ne bisneksitilalla on arvoakin, mutta sitten se kuitenkin sehän ehkä voisi jälkeenpäin sanoa, että kyllähän se niinku jatkuu, se kertoimien venyminen paljon pidempään. Ja sitten toki sit, kun mentiin vielä tuohon ihan tuohon hulivilimarkkinaan tuossa silloin vielä, niin se vielä niinku otti sen loppukiihdytyksen siinä. Ja hän on kuitenkin aika kärsivällisesti käytännössä istunut siinä koko ajan niiden monen yhtiön kyydissä. Ja siinä on niinku tavallaan se ollut se oikea päätös, vaikka sielläkin muista kirjassa monesti puhutaan, että on ollut monet tyypit tullut hänelle sanomaan, että pitäisi myydä nämä niin kalliita nämä osakkeet, ei tässä enää mitään järkeä. Mutta sitten he maltto pitää sen kiinni, tai niistä kiinni, niin että se. Mutta sitten jos mietitään sitten, kun onhan tässä nyt, tai ei enää kuulu sen kirjaan, mutta jos otetaan sitten niinku seuraavat vuodet tässä tavallaan just niinku 22 ja 23, no tietenkin tiedetään, että tämä on ollut aika vaikeita vuosia. Just sen takia, kun ne arvostustasot on sulanut sitten korkojen nousun myötä. Muista olisiko se ollut tällä Fundsmithilläkin sitten niinku 22 oli nyt eka vuosi, kun se tuli taas 15% se rahasto alas. Että onhan se edelleen niinku se pitkä aikaväli on tosi hyvä, että se tuli kuitenkin niinku suhteessa niinku aika paljon ja siellä oli just siitä kertoimien korjauksesta varmasti niinku monessa yhtiössä. Ja sitten varmasti moni tommoinen laadukaskin yhtiö oli kuitenkin saanut sen tietyn kysyntäboostin vielä, että se näytti ja oli varmasti ennusteessa vedetty vähän ylös ja nyt sitten tultiin alaspäin. Alaspäin, niin että tavallaan se räppäsi siinä vähän kynsille, mutta toki muistaakseni tuossa 2-3 se taas tuotti jo tosiaan hyvin, koska kyllähän tuolla jenkeissä aika hyvin elpynyt, vaikka ne tiedetään niin heilläkin noita isoja tekkifirmoja siellä salkusta löytyy muun muassa, että kyllähän siellä sitten niin on jo lähdetty taas niin uuteen nousuun, mutta se tavallaan se just, että missä kohtaa tavallaan se on, no jos mietitään Helsingissäkin, on ihan tavallaan kun mietitään jälkeenpäin, niin just vaikka kuuteet ja reveniot ja muut, jossa ne arvostuskertoimet vaan veny. Missä kohtaa se pitäisi niinku viheltää se pelipoike. Että selkeästi siihenkään Terillä ei ole mitään suoraa vastausta, että hän ei ajota markkinaa, mutta se tavallaan tietenkin aina haluaisi siihenkin olisi ihan mielenkiintoista, jos jotain näkemyksiä, että missä kohtaa hän sanoo, että nyt tässä ei enää mitään järkeä. Tai ainakaan vielä ei tunnu, että niissä kirjeissä olisi tullut semmoista, että hän olisi niinku missään kohtaa todennut, että ollaan niinku ihan kuplitaan niinku pahasti, vaikka kyllähän sielläkin niinku varmasti monessa salkkuyhteisössä oli semmoista kuplintaa tuossa niinku muutama vuosi sitten, että tavallaan se puoli, ja no se on se sijoittamisen yksi vaikeimmista, no, arvostustasojen miettiminen, ja toki on tässä ollut niin poikkeuksellista ajatkin sitten, että miten nopeasti se muuttui toiseen suuntaan taas. Mutta ehkä se siinä niinku jäi mieleen, että se on se ikuinen dilemma, että se on just se, koska onhan tuommoista laatuyhtiöiden kyydissä, niissä on kiva istuskella, koska sä tiedät, että vuodesta toiseen se liiketoiminta luo arvoa, ja jos ne kertoimet on lyhyellä tähtäimellä korkeat, niin se on muutaman vuoden päästä se taas tilanne on eri, kun se tulos on kasvanut, tulos on matkan varrella kasvanut. Mutta sitten kyllä jossain kohtaa se arvostus voi mennä yli, ja silloin on toki ihan hyvä paikka kevennellä, ja sitten taas välillä voidaan lyödä alaspäin, ja silloin on hyvä paikka ostaa tämmöisiäkin yhtiöitä, mutta se just, että jos ollaan siellä suunnilleen neutraalissa arvostuksessa, niin kyllä silloin varmaan monesti se paras paikka on vaan istua kyydissä. Mutta sitten ehkä just se, että missä on se paikka, missä kannattaa alkaa keventää ja missä myydä kokonaan. Koska niin. Sekin, siinä voi tulla se, että varsinkin jos olet pitkäjänteisesti mukana tämmöisen yhtiön kyydissä, niin tulee, että no ei, tämä on ollut niin hyvä yhtiö niin pitkään, että eihän tätä halua kokonaan myydä, mutta sitten niihinkään ei saisi kuitenkaan rakastua sitten pitkässä juoksussakaan. Toi on vaikeaa, mutta se on myös tässä tosi tietenkin mielenkiintoista sijoittamisessa. Niin. Se tekee sitten jännittävää, mutta hankala laji. Joo. Mulla ei niinku sinänsä ehkä ainoa sellainen negatiivinen asia, mitä tästä kirjasta sanoisin, on se, että luonnollisesti siinä tulee aika paljon toistoa, joka johtuu varmaan pitkälti siitä, että siinä on koottunut ne kaikki sijoittajakirjeet, mutta myös kaikki artikkelit, mitä on tullut sillä välillä. Ja totta kai ihan ymmärrettävästi herrasmit haluaa varmaan nostaa myös niitä aiheita uudestaan siellä kirjeissä. Että se on ehkä ainoa sellainen, mutta se ei silti pilannut lukukokemusta. Ei, se oli itse asiassa myös itsellä sama, mikä niinku tavallaan ärsytti siinä kirjassa. Välillä oli, että sä olit just lukenut yhden kappaleen, ja niinku tavallaan aika lyhyen, se oli vaikka se just sijoittajakirja oli yksi kappale, että sitten sä tulee joku artikkeli, sä huomaat, että aha, tää alkaa niinku sama teksti ja alkaa uudestaan. Yep. Mutta että siinä olisi tavallaan, siitä voisi tehdä vielä jonkun tämmöisen niinku editoidun version, missä tavallaan kaikki teemat käsiteltäisiin, mutta ne olisi vaan sitten vielä karsit, siis olisi vähän sivuja pois ja sitten se olisi vielä, niinku, vielä parempi, että se olisi vaan ne teemat käsiteltäisiin. Sillä sen voisi vielä parantaa sen kirjan. Näin just. Ja
No yksi asia vielä, joka tuli mieleen, kun unohdin mainita, että mitä semmosia työkaluja jäi käteen tai mistä inspiroitu tuossa oli se, että mun huomio kiinnittyi enemmän tämmöisiin, miten Terry kuvailee, että small ticket consumer staples -yhtiöt. Eli periaatteessa, miten tämä nyt vapaasti suomentaisi, niin kuin pienen hintalapun kuluttajatuoteyhtiöt, jossa siis tämä taika sen takana on se, että sitten kun tulee näitä tiettyjä markkinaolosuhteita, jotka vaikka vaikuttaa kuluttajien ostokykyyn sun muuhun, niin yleensä ne ihan semmoiset perusarjen tuotteet, niin kuin hammastahnat ja vessapaperi ja vaipat on semmoisia, mistä lähdet niin kuin viimeisenä karsimaan. Niin se oli semmoinen, että lähti heti innoissaan tonkimaan kyseisen toimialan yhtiöitä. Ja sielläkin on just se, jos sulla on tavallaan se yksikköhinta on pieni, niin sitten se niinku kuluttajan näkökulmastakaan välttämättä, jos vaikka nyt inflaatioympäristössä sä voit korottaa sitä hintaa, niin se ei tunnu tavallaan, jos 2 euron tuotteeseen laitat 20 senttiä lisää, niin se on kuitenkin 10% hinnan kanssa, mutta se ei tavallaan psykologisesti, se ei välttämättä vaikuta millään tavalla sen ostokäyttäytymiseen vielä sitten. Just näin. Tai sitten me ollaan viime vuosina myös shrinkflationia, että sulla hinta pysyy samana, mutta tuotteen koko pienenee, mutta se ei vaikuta hirveästi siihen niin kuitenkaan sitten kokonaiskysyntään. Niin. Että se on, nää pystyy puolustamaan sitä kautta varmasti sitä bruttokatteita aika hyvin. Jep, just näin. Joo. No mut minkä arvosanan sä antaisit 1-5 tälle kirjalle? Joo, suomalaiseen tyyliin mä oon kyllä aina, en tiedä mille antaisin niinku 5/5, että sitähän niin sen niinku vähän niinku se vitonen aina pois ja suoraan valikoimasta, mutta kyllä mä tän niinku laittaisin siihen niinku 4/5. Ja muuten voisi olla 4,5, mutta annetaan miinus just siitä, niin kuin puhuttiin, että siellä on sitä toistoa siellä kirjasta. Se tavallaan, sillä voisi säästää vielä lukija-aikaa, jos olisi editoitu sillä, että siellä ei olisi sitä toistoa. Joo. Mutta tosi, tosi hyvä kirja. Tämä on, niin kuin, on tavallaan siellä, niin kuin, heitettäisikö lonkalta, että top 10, niin kuin, mitä sijoituskirjoja on lukenut, niin menee kyllä sinne. Joo. No sehän on aika kova suoritus. On. Joo. No itellä epäsuomalaisempaan tapaan, niin mä antaisin tälle kirjalle 5, koska mulla toi nousi heittämällä sijoituskirjojen top 3. Ja nimenomaan sen takia, että jos ainoa negatiivinen asia, jota mä voin sanoa tästä kirjasta, on se toisto, niin se on aika vähän, niin kyllä tämä kirja nyt sen 5 ansaitsee. Joo, okei, mäkin ehkä vielä muokkaan. Sanotaan, että tämä on niin top 5. Mä en nyt ihan suoratasti tehnyt ränkännyt kaikki, mutta sanotaan, top 5, niin jätetään vähän liikkumavaraa vielä. Mutta joo, on tosi, tosi hyvä sijoituskirja. Että monessa, tai monet, tai niitä on nykyäänkin niin paljon, että, sille, että tämä, jollain tavalla tämä erottuu kuitenkin siitä joukosta musta niin positiivisesti. Joo. Ja hei, ehdottomasti se ruutujen toisella puolella, jos innostutte nyt esimerkiksi tämän videon innoittamana kyseisen kirjan lukemaan, niin jakakaa meillekin sitten kokemukset ja huomiot, risut ja ruusut. Ja tähän loppuun mä ajattelin, että voisi lanseerata tällaisen tavan, missä videokonseptin vierassa antaa yhden lukusuosituksen katsojille ja minulle, niin anna tulla. Joo, tämä on ehkä musta aika hyvin, että tämä ajattelin, että tämä tuli ekana mieleen heti, kun tätä kirjaa miettii, että mikä voisi olla tähän niin ehkä sopiva suositus, niin on tämä Charlie Munger, The Complete Investor. Joo. Eli siinähän on, tässä kirjassa on sitten kans koostettu Charlie Mungerin ajatuksia niin yksin kansi, ja siellä on just vähän samantyyppinen, että kun sieltä on poimittu kirjoituksia sieltä täältä ja näitä ajatuksia parsittu siihen, niin sinänsä samantyyppinen, niin kuin tästä alussa mainitin, että kirjoitustyylissäkin jotain samaa Charlilla kuin Terryllä, niin että se oli kans muista, toi menee kans niin ihan sinne top 5 mulla toi kirja, että se on, kyllähän ne Mangerin ajatukset on niin hyviä, sielläkin niin kuin, pitää itse asiassa tässä suostella, että itsellekin lukee se uudestaan, koska jotenkin hetki, kun on sen lukassuun, niin siellä on just monia juttuja, mitkä on tavallaan niitä, että just se on siellä takaraivassa, se taas Manger-tyylillä on kerrottu, että muistaa sitä, niin näin tämä asia on muuten. Että se on, niin, että se on semmoinen tosi virkistävä ja ajatuksia herättävä. Okei, kiitos vinkistä. Toi nyt varsinkin sopisi mulle, kun Manger kumminkin on se top 1 kyllä sijoituskuru. Ja vaikka onkin hänen kirjoituksia paljon lukenut, niin tämä teos on vielä lukematta. No niin, mä voin, mulla löytyy ainakin kotikirjasta, se voin tuoda vaikka lainaan. Jes, kiitos. Joo, mutta hei, kiitos Atte tosi paljon, kun tulit vieraaksi tänne. Joo, toi oli hauskaa. kiitos kutsusta. Joo, ja toivottavasti fiilis on hyvä myös siellä ruudun toisella puolella. Tosiaan, nähdään taas uusilla videoilla. Ja tällä kertaa en toivota, että lukekaa analyysiä, vaan lukekaa sijoituskirjoja ja tehkää hyviä osakepoimintoja.